Hyvinkäälle Helsingin virskeistä rauhoittumaan, luomaan taidetta tämmöiseen maalaismaiseen, kulttuuriystävälliseen atmosfääriin. Ja Helena Schaerbeek hän jäi Hyvinkäälle yli 80 vuodeksi yhdessä olkaäitinsä kanssa. Mutta Schaerbeek ei todellakaan ole ainoa hyvinkääläinen merkittävä taiteilija, monia löytyy. Yrjö Saarinen, Tykö Sallinen, Anton Lindfors ja niin edelleen. Ja tämmöinen kulttuurihistoriallinen juuristo, mikä meillä on, niin elää vieläkin edelleen ihmisessä. Hyvinkäällä on tosi paljon edelleen merkittäviä taiteen ammattilaisia ja myös harrastajia. Hyvinkää on samalla, kun se on taiteilijakaupunki, niin ylipäätään harrastekaupunki. Meillä on yli 100 erilaista harrasteseuraa ja yhdistystä. Ja näistä 50 on kulttuuriyhdistystä. Kulttuuri todellakin elää Hyvinkäällä. Sitten miten tämä liittyy kaupunkiin, on sellainen, että niin kuin monet muutkin kaupungit tässä taantuman aikana ja muutenkin tarkistelee omia strategioitaan, niin Hyvinkään uusi strategia, joka on juuri tällä hetkellä teon alla, pohjaa hyvin paljon myös siihen, että me haluamme sitä omaa identiteettiämme vahvistaa ja rakentaa. Hyvinkää ei edelleenkään valitettavasti kovinkaan monelle ole tuttu, vaikka minulle se on kaiken mekka, rakas kulttuurikaupunki ja kotikaupunki. Mutta siis haluamme rakentaa sitä identiteettiä nimenomaan kulttuurin pohjalle, missä meillä on todellakin juuret ja tämä päivä liittyy. Ja sen vuoksi me haluamme tietysti vahvistaa sitä meidän kulttuurin tekijöiden verkostoitumista ja yhteisöllisyyttä. Ja näemme, että tämä voisi olla yksi väylä vahvistaa sitä identiteettiä ja tällaisia asioita. Sitten kun tässä on tullut esille hyvin se, että niin saadaan kaikki tämä kulttuurielämä, erilaiset genret yhteen, niin kulttuurin ostajana minusta se on todella hieno juttu. Ihan tämmöinen esimerkki, kun vaikka Hyvinkää voitti, ei Suomi hurlin hopeaa aikanaan. Ja mun piti tuossa 2 tunnissa nykäistä tämmöiset suuret hopeajuhlat tuonne Hyvinkään saliin. Niin aloin kummasti katsomaan, että mistä löytyisi joku nopeasti napattava tämmöinen hieno esitys siinä sitten mukaan. Ja jos olisi ollut tämmöinen amusa silloin, niin mä olisin vaan nopeasti mennyt katsomassa, että Hyvinkää ja kaikki mitä löytyy. Se olisi ollut tanssia, mitä vaan musiikkia ja muuta. No, lopuksi sitten oli Hyvinkään orkesteri soittamassa. Mutta semmoinen ostajan näkökannalta minusta se on tosi hieno juttu, koska jos sä järjestät jonkun tapahtuman, niin se genre voi olla ihan mikä vaan. Ei tarvitse lähteä sitten etsiä yksittäisesti Googlella, vaan sä näkisit koko sen kaupungin tarinan ja voisit sieltä valita sitten vaikka afrikkalaista tanssia, mikä myös valitsin yhteen esityksen. Ja sitten myös sillä lailla, että kulttuuriostajana niin monilla yrityksillä ja yhteisöillä on tarvetta lähteä vaikka poliitikkojen kanssa miettimään strategioita vähän kauemmaksi, niin silloin on hienoa, että näkee jostakin portaalista vaikka Uudenmaan erilaiset kulttuuritapahtumat yhdellä silmäyksellä. Et näin. Tämä ei oikeastaan se kummempaa, mutta nämä on tärkeimmät jutut. Ja sitten miten kaupungin edustajana haluan jonkunlainen veturi olla siinä, että saataisiin mukaan hyvin pitkälti kaikki hyvinkääläiset kulttuuripalvelujen tuotteet tuon palveluun. Tässä kun olen tehnyt viestinnän rakentamisessa, niin huomannut sen, että matkailu on näissä yleisissä keskusteluissa noussut yllättävän iso rooli. Eli sille ilmeisesti on myös tarvetta. Eli se, että miten paikkakunnat pystyy profiloitumaan matkailijan näkökulmasta hyvällä kulttuuritarjonnalla, eli ihmiset tulee sen perässä. Kyllä. Nyt esimerkiksi Hyvinkäällä maantien, että siellä on mitä tarttua konserttisali. Käyttääkö Hyvinkään kulttuuripalveluja riittävästi tästä ympäristöstä? No aika paljon se on se Hyvinkään riihinen talousalue ympärillä. Mutta kyllä esimerkiksi tämä Hyvinkään taidemuseolla Schaerbeek näyttelee tällä hetkellä tämä modernisti Unto Pusan tosi paljon kuulustava näyttelyä. Kyllä semmoista vetää, eli se maine sitä tietenkin taas tietäjää suunnistaa aina kun uusi näyttely Hyvinkään taidemuseossa. Kyllä sen kautta. Ja tuosta mainitsin tästä villatehtaasta, mistä Hyvinkään aikanaan syntyi, niin nythän sitä ollaan kehittämässä. Ja se on jo eräänlainen niin kuin kulttuuriyhdistysten, taiteen, pienryhmien keskus, mutta se on yhä edelleen niin kuin kehittämisen alle. Myös sinne halutaan paljon erilaisia kulttuuritoimintoja sitten yhdistää.